Toads the Spikes-pelin pariin. Aloitetaanpas tästä. Niin. Tuolla on karkki. Pitäis saada. Ja sitten jos ette tiedä kuka tän pelin on kehittänyt, niin Ketchup. No Ketchuppi sitten. Tässä mun isoveli pelaa Farming Simulator 2015. Ajattelin vähän leikkiä. Niin se leikki etukuormaa sitten Aloitin sitä vuotan täällä. Aika hyvä. Omaan tyyliin. Tietenkin. Niin. Eihän sitä muiden tyyliin saa tehdä niin. Omaan tyyliin aina kaikki. Se on mun idea. Eli kun oman piikkiin. Niin, firman piikki. Näin justiin. Ei! No. Mitä nyt? En mä mitään lätsysvaippia halua asentaa, se surkea. Au. Ikinä on. Joi, Endoa. Sitten mähän on vasta jotain 9 vuotta, niin mä en oo mikään ammattilainen tässä pelissä. Jos sinulla on 8-metrinen parru tässä alikossa nyt. Oi, Endoa. Ei jarruta. Se mun Antti suutelee. Niin, vähän. Nää jarrut on perseessä. Juu. No niin. Eikös Tukki putoo. tänne? No niin. Eka tukki nyt. Siirretään sinne. Katsotaan. Se on pelottavaa. No niin, ja siitä saatiin se saavutus. Niitähän sai hyvin expaa tuonne Google Play-peleihin. Niin sai. Juu. Se saavutus siitä. Ai Play 10 paino. Ei kun se Challenge 5, mikä se on se? Mikä se oli? Score 25. Niin. Kyllä. Ehkä. No älkää ihmetelkö, jos tää mikki on vähän surkea. Tässä puhelimessa ei ole mikään parhain mikki. Niinku jos ottaa kameralla ottaa videota, se ottaa ääni ihan tosi hyvin. Mutta sitten, kun on tällä mikä tämä oli? Ootappa. No jollain screen recorderilla, niin sille tää mikki ottaa tosi surkeasti nää äänet. Ottaapahan kuitenkin. No puhuu koko ajan! Meitä vie tää läpi. No niin, se on siinä. Järkeä. Siis toi toinen lintu. Miksi se hyppii vaikeimmista kohdista? Mä hypin täältä helposti. Ja sitten katoin Playkaupassa jotain kommentteja, niin tää on joku mukaan kopio jostain
ihmepelistä. Vaan kun tää on se oikea versio. Se on siinä. Mitä vitsiä? Eikä